kun Mika Lintilän puhelin oli lähettänyt tämän viestin, Lintilän mukaan hakkeroidusti, niin kuitenkin Mika Lintilän tili sitten reagoi tähän virheeseen, kun se tuli ilmi aika omaperäisellä tyylillä. Kansallisromanttisella tyylillä sanoisin. Nimittäin se kuului varsin selkeällä kielellä vittu. Vittu. No se on ihan oikea reaktio puhelimeltakin. Mä kiinnittäisin muuten huomiota siihen, että kun itsekin aina lähettelen näitä meemejä väärin ryhmiin. Ja joo, kyllä, mutta se on keskittynyt mulla tiettyyn hetkeen viikossa. Yleensä siinä saunan jälkeen perjantai-iltana alkaa olla sellainen kepeä fiilis siinä kello 8 maissa. No, joskus vähän aikaisemminkin. Niin kato, siinä kohtaa saattaa lähteä vähän hassuihin ryhmiin, vähän hassuja juttuja. Ja tässä tapauksessa nyt tämä 9. helmikuuta mun laskujeni mukaan on kuitenkin ollut torstai-ilta, että toiset ne aloittaa sitten viikonlopun jo vähän aikaisemmin. No mulla on sulle siihen liittyen yksi vanha Lintilä-videokin. Nyt kuitenkin haluan sen verran peräkuuluttaa, että siinä missä sut tunnetaan matalaotsaisuudestasi, etkä varsinaisesti omaa mitään sellaista luottamustoimia, jossa olet esimerkkinä koko kansalle, niin sulta on vara odottaakin, että jotain perseilyä tulee. Tuutin täydeltä minä tahansa iltana. Se on totta, mutta mua ei voi canceloida näistä iltoista, koska tämä on niin odotusarvo. Kaikki, että mitä sä luulit? Tämä ei ole mun kryptoniitti, mutta sä oot ihan oikeassa. Jos sä oot ministeri, niin se rupeaa näyttää vähän kryptoniitilta, jos sä perseilet. Joo. Esimerkiksi torstai-iltana tavalla, joka sitten jättää haisevat jäljet. Mutta Mikallehan kävi tässä niin, että ensin tuli tosiaan tämä siinä, oliko helmikuussa 2023 pyöreästi tämä kohu, mitä nyt käydään läpi. Ja oikeastaan heti siihen perään niin oli tällainen eventti siellä eduskuntatalossa kuule, missä Mika puhui isossa salissa ja pahan ilman linnut olivat sitä mieltä, että tässä nyt Mika sammaltaa. Ja mä haluaisin kysyä sulta, että mikä sun oma tulkinta on? Mitä ulkomaista fossiilista. Samalla me on pystytty turvata kotimaista omavaraisuutta energiassa. Edustaja Adlercreutz oli täsmälleen oikeassa. Nämä kaikki periaatteessa eskaloitunut tähän tilanteeseen. Onko tuossa sammallusta? Siis, vai onko toi vaan nyt borderline? Mun mielestä tuossa ei ole, koska kaikki tietää, että suomenruotsalaisten aatelisnimet on vaikeita. Adlercreutz. Tosi vaikea. Ja sitten toisekseen, jos jotain sammallusta olikin, niin kyllä mä tiedän, että siitä on syytä syyttää Lintilän puhelinta. Aivan oikein, se ei ollut tulkkaamassa tuota viestiä. Kenties näinkin. Mutta siis, koska jollain tavallahan tässä vihjailtiin, ennen kaikkea tässä loppuvaiheessa, siinä oli sitä, kun lennettiin puolustusvoimien koneella Kaikkosen kanssa, ja Kaikkonen kävi Mäkelän kadun K-Marketista hakemaan lonkerot, muistatko? Niin, tämä oli tämä media-ajojahti, joo, muistan hyvin. Just se, niin siinäkin vihjailtiin ikävällä tavalla, että punssi maistuu, noin niin kuin työmatkallakin. No näin se oli kyllä. Siis tämä vihjailu oli siis. Joo, ja siis kuka tahansa nyt lentää puolustusvoimien koneella, niin voi odottaa, että palvelu on aika niin kuin näkymätöntä siinä turvavöiden merkkivalon sammuttua. Se on varmaan melko spartalainen tarjoilu. Siis puolustusvoimissa muutenkin kaikki kohteliaisuudet tulee imperatiivimuodossa, niin se on niin kuin pahempaa se palvelu kuin Finnairilla, jos mahdollista. Turvavyö kiinni. Kiinni, laita. Niin kyllä mä ymmärrän sen ihan täysin, että kun tarjoilu on tollasta, ja sitten toisaalta kyseessä on tähtihetki. Jokaisen miespuolisen ministerin sisällä on kuitenkin pikkupoika, joka on aina halunnut. Jokaisen miehen sisällä on pikkupoika. No, on myös ministeri just sitä kautta. Niin aina halunnut lentää jollain tällaisella armeijan kuljetuskoneella. Jos mä niin hetken aikaa ajatellaan, että miten Rambo käyttäytyisi tässä ympäristössä, että jos mä olisin Rambo, niin olisiko mulla minkälainen konekivääri kannossa, niin pitäähän sitä tähtihetkeä juhlistaa. Ja millä sä juhlistat ellet ostamalla sixpackia lonkeroa? Vaikka olympiavuoden 52 kunniaksi, jos ei muuta. Niin, isänmaallinen juoma. Kyllä. No tässä nyt nämä, mitä Lintilästä näin niin kuin ulkomuistista poimittuna. Saanko sen verran kysyä nyt asiantuntijalta tässä, että mitä tapahtui tämän vittuviestin jälkeen? Eikö sitä sitten poistettu sieltä sitä viestiä ja jotain sen suuntaista? Niin. Mutta vahinko oli jo tapahtunut, kun sä tiedät, että toisissa puolueissa olevat ihmiset on pahoja vihollisia sulle, mutta pahimpia vihollisia on sun omat puolueen jäsenet.
politiikkahan on semmoista bussin alle työntämisen taitoa, riippumatta siitä, onko kuskin paikalla Antti Rinne vai joku muu, niin ehdottomasti, jos on mahdollisuus horjuttaa ruhtinasta, niin jonkalaiseksi nyt ministeri parlamentaarisessa demokratiassa lasketaan, niin ehdottomasti